Sain yhtä pilleriä, sitten toista pilleriä, sitten otettiin verikoetta, sokerit oli edelleen yli 13 ja sitten sanottiin, että nyt tulee viimeinen pilleri, että jos ei nyt rupea tehoa, niin sitten ruvetaan painamaan piikkiä. Et kyllä se oli, niinku, se oli tavallaan niinku sokki mulle niinku periaatteessa. Mä olin pitänyt itteeni aina kovakuntoisena jätkänä, että en mä tämmöisiin sairastu. Että kuitenkin työn puolesta liikun tosi paljon, mutta ei se vaan riitä. Miten sinulla todettiin diabetes, mitä eka aattelit? Se oli sitten siinä. Ja se tosi niin kuin masensi, vaikkei niin kuin, en mä sitä näyttänyt, mutta ja se oli niin kuin tosi pettymys. En olisi ikinä uskonut, että niin pääsee käymään. No omasta mielestään mä olin tosi rautainen, kun mä jaksoin tehdä pitkiä päiviä ja töitä pirusti ja ei se vaan ole niin, kun ihminen tottuu siihen, että ei se, et nyt on jälkeenpäin huomannut, että kun rupesin pyöräilemään, kyllä se tosi huono kunto oli, todella huono. No silloin oli painoa 130 kiloa, mutta sä vaan pystyt tekemään ne arkiset hommat kuitenkin sillä älyttömällä ylipainolla, että et kaikki oli periaatteessa vähän niin kuin rempallaan sanottuna. Kyllä se vaan on, katos, kun et sä anna itsellesi aikaa ja tarvitsis vaan enemmän monipuolisemmin liikkua ja syödä terveellisesti. Se on se yksi pointti, tärkeimpiä asioita, se ruokavalio ja tarvitsis vaan liikkua monipuolisemmin. Nostaa sitä sykettä pikkusen korkeammalle, kuin mihinkä on totuttu päivärutiineissa. Että kyllä se, niin kuin siinä on ne, niin kuin ne tärkeimmät asiat. Voi melkein sanoa, että sen kuulee, kun se valuu pois nahanolta. No, mä törmäsin tähän lempiin. Siitä se vaan lähti. Mä aloin pikkuhiljaa hommasin pyörän. Ajoin ensin vajaa 2 kilometriä parina ehtoona. Sitten 4 kilometriä. Siitä pikkuhiljaa nyt mennään jo yli 30 parhaimpina päivinä näitä lenkkiä. Ja rasvat on kaikki pudonnut, ei ole mitään, ne on todella hyvät. Sokerit on tippunut, ei tarvitse nyt orjallisesti syödä pillereitä. Olo on tosi hyvä. Ja se on mikä tärkeä nyt, ei sun tarvitse syödä niitä pillereitä. Saati sitten piikkiä pistää. Miten toi lempi? Mitä sä oot siellä saanut? Tukee, tietoa ja sitten semmonen pikkuinen. Ei mikään älytön ruoska, mutta semmoinen kuitenkin, että pikkusen vaatii. Ei millään pahalla, mutta se on sellainen sopivasti. Ja sun ei tarvitse niin kuin mennä mihinkään. Ja sä pystyt kotona hoitaan kaikki. Todella hyvä. Elämänhalu on kasvanut. Meinaan se on mikään tärkein mun mielestä. Nyt niin kuin näkee ihan eri lailla asioita. Ja jaksaa katos ottaa pieniä haasteita ja semmoisia tarttuu paremmin töihin ja kaikkiin asioihin, mutta 10-15 vuotta työelämää jäljellä, niin tarvitsee kuitenkin pitää itsestä huoli, kun sitä rupeaa miettimään, se on. Mäkin teen semmoista työtä, se on tulosta ja ulos, ei siinä niin kuin vaihtoehtoa. Sun tarvitsee pysyä kunnossa, mutta tärkeä on niin kuin perhe kyllä. Mietiskelee muutaman päivän ja puntaroi asioita ja pistää ne tärkeysjärjestykseen. Se on jokaisen oma asia sitten, mitkä ne asiat on tärkeitä, mutta miettii niitä, mitkä on tärkeitä.